niin, homepersee! Suuri johtajamme, mietteiden Myllykoski, elämämme aurinko, Jari Sarasvuo! En muista mitään vitun valmentajaa pitänyt tulla. Mä aloin valmentaa, että selviäisin. Perustetaan oma firma. Helvetin hyvä idea. Täs mä kun mä en oikein osaa mitään. Sä oot soturi. Mikään ei estä sua. Ei mikään! Vittu, sä oot oikeassa. Mä oon soturi. Riskiä! Me luvattiin näyttää bisneksessä jotain, mikä olisi askel tulevaisuuteen. Mikä sellainen keissi teillä oli? Tämä on tällainen ihan kelpo tuoli. Perusvarmo suosittu tuote. Mikä on myyntitavoite? 10 000 tuoli. Nyt se olisi 100 000 tuoli. Tämä ei todellakaan ollut remonttifirma, eikä me myyty porakoneita, vaan reikiä seinissä. Miljardit ei pidä olla halpa. Moi. Paras. Meidän tulos on ällistyttävä 5 miljoonaa. Suunnitellaan galaksit räjäyttävää talkshowta. Suoria lähetyksiä. Mitäs mä unohdin, mitä piti sanoa? Jos Hermonenkin siihen pystyy, niin kyllä sinäkin. Herra tasavallan presidentti. Juonna nyt äkkiä katkolle. Laskitteko te lentokoneessa alle? Jari Sarasvuo. Hauska tutustua. Jussi Parviainen. Se on ottanut firmalle 1,4 miljoonaa lainaa. Siis mitä sä nyt tarkoitat? Sitä, että se kaataa tän firman. And you haven't paid anything. Sarasvuo, hei, tää sun sisäinen sankari käsitteessä, niin se on aivan täyttä jenkkihöttä. Eli voittoa hinnalla millä hyvänsä, niinkö? Sarasvuo. Se saatana Jeesus teille, mitä se aikoo? Tehdä satamasta lahkotemppeli illuminaattisen kokouksille. Jari, mä rakastan sua. Haluan avioeron. Se on helppo, kun ei ole naimisissa. Olin 10 vuodet antanut kaikki. Ei kai mun liekki ollut hiipumassa. Jumalauta, se jäi persettä kiinni. Ymmärrättekö te, mitä te just teitte? Kyllä, helvetin hyvä jakso teettiin.